iso poika. Eli etukyykky, yksi paskimmista liikkeistä, mitä löytyy tekemisen ja tekniikan suhteen, kun ei mennä happeen sanaan, mutta kyllä siinä paremmat tehot tiedät, että sä olet takakyykystä, ainakin henkkoit. Näin tökojaloilla takakyykky menee selkään, etukyykky menee reisille. Näin se menee. Sanotaan hyötyä sen takia. Tärkeä. No niin, annetaan mennä tänne sen verran, mitä menee. No niin. Jatka vaan. No niin, jaloilla töitä. Mennä vaan. Jatka vaan. Hyvä nää. Porista nyt. Nyt tehdään töitä. Mennä vaan.
Jatketaan vähän. Jatketaan vielä muutama. Niin, jatketaan. No niin, liikku oli nopea. No niin, nyt alkaa olla jalkareinen meininki. Tätä nousta. Yes. Jatka vaan. Sitten sen välissä taiteileminen. Se on paljon vaikeampaa kuin tieto ja kaiken kieltäminen. Joo, niin on. On joo, kyllä, kyllä. Ja nyt niinku, vaikka on kylläinen olo, niin koko ajan niin korvien väli huutaa, että syö. Nyt saat syödä. Pelkkä mätäsi kääntelee enemmän. Et eihän tää tiettäminen mitään syömishäiriöitä aiheuta. Ei missään. Ei. Pois se meistä. Normaali kadontalla ja kauhistelee sitä, kun rupeaa tuntua, että niinku perseessä kiristää ja reisi kiristää. Itse rupeaa vaan hymy tulee kasvoille, kun huomaa, niin rupeaa salivuudet kiristää. Menee rentti safkat oikeaan paikkaan. Hyvä kertomuksessa. No niin, ja sitten kaikki kotikatsomoiden karvapallot, muistakaa, että treenin aikana se intra siellä ja tonnit aminohappoa ja hiilareita treenin aikana. Vältetään se pahamainen katapolia. Let's do it! Eikö tuo tyttöjen liike? Tää on tyttöjen liike. Joo. Tytöllä on hyvä takareitiläis. Niinpäs muuten onkin. Niinpä. Jatka tekemistä. Jatketaan tekemistä.